Suomen hevonen oli taakse jääneinä vuosina pitkään monipuolinen palvelija. Sitä tarvittiin monissa työtehtävissä pelloilla ja vetämään erilaisia kuljetuksia kaikkina vuoden aikoina. Jotta hevosta voitiin käyttää tehokkaasti, sillä täytyi olla kulloiseenkin työhön soveltuvat yksilölliset valjaat. Tarvittiin osaamista. Yleensä hevosmiehet itse rakensivat kaiken sen, mitä kulloinkin hevosen perään valjastettiin. Erikoista osaamista edustivat länkimestarit, valjaiden tekijät ja rekien rakentajat. Se pysyy aina samana. Vetos ei nosta kurkullista. Joo, kurkullista. Se on, kun on huono vetona ja huono olokainen hevonen, niin se toinen mies ajaa sillä niin kuin siinä vikkaa olisikaan ja toinen ei saa paljon mitään. Sehän on sitä hevosmiestaitoa. Joo. Pitkään hevosen vetämänä saatiin puuta metsästä antamaan lämpöä, materiaalia rakentamiseen ja teollisuuden tarpeisiin. Hevonen, reki ja ajomies olivat talvikuukausina tuttu näky kaikkialla Suomessa. Se oli ennen vanhaa se tärkeä eläin olikin vasta, että se oli joka talossa piti olla hevonen, missä oli maanviljelystä ja mehtähommaa. Ja kesät asuttiin maahommia ja talvet lähdettiin savottaa sitten. Ja siellä olikin hevonen lujilla. Jälleenrakennuksen vuosina metsäkämpät täyttyivät hakkuu- ja ajomiehistä. Talvikuukausina saatettiin olla savotoimassa pitkienkin matkojen takana. Monen savottamatkat suuntautuivat pohjoisen hakkaamattomille erämaille. Täällä kysyttiin hevosta ja miestä. Myös reet joutuivat koville. Oli yleistä, että reen jalas veistettiin tyvipuusta, hyödyntäen vahvakkoa juurta jalaksen keulaa muotoiltaessa. Joo, sehän on perinteisesti tehty koivusta, reen jalakset, ja siinä on monta pikkuniksia, joka pitäisi ottaa huomioon. Ensinnäkin tässä löytää suora ja oksaton ja sitten että se hyvin taipus. Reen jalakset kun löydettäisiin, niin se olisi ihan hyvin. Sehän löytyy paikansa kävellä. Joo, jos sattuisi, että olisi vielä keula valmiina. Asiantuntija mukaan, niin se ei helppo sitten. Keula valmiina olisi No, mahtaa tältä nyt löytyä. Oho. Siinähän oli sanoisinpa melkein, että ykkösjalaspuu. Tämän me otamme toiseksi. Kyllä. Vähälumisimmissa maakunnissa tultiin toimeen kapeajalaksisella reellä. Sen sijaan pohjoisen vahvalumisissa metsissä tuli jalaksessa olla enemmän leveyttä ja pituutta. Pohjoisen ajomiehen suosima rekimalli omaksuttiin nopeasti muuallakin, muun muassa Keski-Pohjanmaalla. Kälviällä Uusimäen pihapiirissä on syntynyt jo useampi pohjalaismallinen paririki. Työ käynnistyy tarkoitukseen soveltuvan puun valinnalla. Jalaspuun muotoilu käynnistyy veistämällä ja höyläämällä.
Uusimäen Immo ja Mikko saivat hengähdystauon, kun rekityömaalle saapui kannuslainen Pentti Sarja. Kirves heilui ja lastut irtosivat häneltäkin. Pian saattoi havaita, ettei Pentti ole ensimmäistä kertaa rekityömaalla. Sarjan mukaan reki tehtiin yleensä olosuhteet huomioiden. Esimerkiksi kivikkoisissa metsissä suosittiin lyhytjalaksisista rekeä. Kun maakuntamme hevosmiehet tulivat pohjoisen metsäkämpille, annettiin ymmärtää, etteivät heidän kapeajalaksiset reet sovellu sitäläisten leveämpijalaksisten rekien raiteille. Edessä oli uuden reen hankinta. Näin pohjoinen reen jalas tuli yleiseen käyttöön muun muassa täällä Keski-Pohjanmaalla. Kun jalas on saanut muotonsa, tulevaan keulakaareen tehdään sahauksia, jotka helpottavat ja varmistavat riittävän taivutuksen. Ennen keulan muotoilua puu pehmitetään eli haudutetaan kuumassa vedessä ja höyryssä. Tämä onnistui hyvin tällaisella yksinkertaisella, mutta tehokkaalla ratkaisulla. Sarja tiesi, että aikoinaan jalaspuuta haudutettiin myös palavassa tunkiossa, jossa oli kosteutta ja riittävästi lämpöä. Ne pataa kohti. Vieläkin. No nyt. Joo. Sano Immo sitten missä vaiheessa Joo, nostetaan ylös. Otapas otetaan kiilat pois ensin. Vähän tuuhan tänne, se menee tuo nokka. Nyt siitä pystyy. Tässähän saa jarruttaa, se menee niin joulun. Tuntuuko se vielä? No kun Kyllä tämä tästä taittuisi. meidän pitää jarrutella. Jos semmoista niin löysi. Jalaksen painaminen etenee asteittain, kunnes riittävä kaarevuus on saavutettu ja muoto vangittu. Koko ajan on se paras kiila käytössä. Ei ole ainakaan pahimpia ritiroja kuulu. Pojat siinä illalla kysyivät, että kelle nämä menee nämä reet. Joo. Menee ja natisee. Pikkuhiljaa se ei mitään äkkilykkäys. Paljon vielä mentää mennä. Ei tuo hyvä. Joo, nyt se on kiinni. Tuo kiinni. Nyt mitataan tuo painuminen, että tuo keulan korkeus niin tuodaan tänne kannalle, että se tulee sama siihen merkkiyttä, mikä on tarkka mitta, niin näin tulee. No se nyt on kyllä reilusti. Ei se Ai mitään, joo. ei se mitään haittaa. Ei se mitään haittaa. Se palaa, se kyyti palauttaa. Pitääkö panna tiukemmin? Ota vielä pois, se pallaa liian. Ei siinä mitään, kun vain saa toisen samanlainen, niin vaikka se meneekin. Se on parempi keulakko. Kylläpä ne. Se on nyt vajaan sentin yli. Siinähän on 30 meistä paljon. Vielä kun pääsee välistä pois. Jaa, tuolta jäi nyt lyömätä tuo. Kostean ja ehkä vielä höyrystä lämpimän jalaksen
annetaan jäähtyä ja kuivua riittävän pitkään. Onnistuessaan painaminen tuo jalaksen sopivan ja pysyvän kaarevuuden. Muodon säilyminen varmistetaan raudoittamalla. Rautaa käytettiin muutoinkin reen rakenteiden tukemiseen ja käyttöominaisuuksien parantamiseen. Terva on hyvä puunsuoja-aine. Sillä estettiin reenjalasten vettyminen ja valmistettiin pitkä ikä. Hevonen ja reki ovat väistyneet tehokkaan metsäkoneen tieltä. Vielä on kuitenkin niitä, jotka tuovat tuota katoavaa kulkua tähän päivään. Miehen ja hevosen yhteistyötä metsässä saatetaan ihailla ja ihmetellä näytöksissä, mutta myös oikeissa arkipäivän työtehtävissä, muun muassa metsälöissä, joissa tavoitellaan ekologista ja pehmeää metsän käsittelyä. Yliveskalaisen Hannu Vähäkankaan ja Siskotamman työskentely osoittavat sen, mitä miehen ja hevosen yhteistyö voi vielä parhaimmillaan olla.